Kiitos tosi tärkeistä puheenvuoroista. Mä oon Jasmin Aamsil, Ruskeat tytöt ry:n toiminnanjohtaja, ja tänään jatkan aiheesta vähemmistömedia. Ruskeat tytöt on saanut alkunsa 2015 Koko Hubaran blogista nimeltä Ruskeat tytöt, ja kehittyi siitä sit myöhemmin 2017 mediaksi, joka on siis Suomen ensimmäinen rodullistetuille ihmisille suunnattu media. Ja minkä takia mä haluan käydä muutamia termejä ensin läpi ennen kuin mä menen itse aiheeseen. Minkä takia mä puhun vähemmistöstä liittyy tietenkin siihen, että enemmistö Suomessa on valkoisia ihmisiä, mutta mä haluan tuoda myös esiin, että vähemmistö voi olla myös problemaattinen sana, jos me jatkuvasti toistetaan sitä, että ruskeat ihmiset ovat vähemmistö, koska oikeastaan loppujen lopuksi ruskeat ihmiset on enemmistö globaalisti, ja nykyään usein käytetäänkin sanaa people of global majority, joka saattaa oikeastaan olla kuvaavampi termi. Muutamia muita sanoja. Mä käytän sanaa ruskea usein rodullistetuista ihmisistä. Ei ole mitään oikeita sanoja. Usein toimittajat tai muutkin kysyvät, että mikä on se oikea sana, mitä pitäisi käyttää, mutta mä en voi sanoa kenellekään, mikä on oikea sana. Mä voin kertoa, että mä käytän sanaa ruskea. POC, BIPOC on yleensä semmoinen, mitä nykyään käytetään kuvaamaan rodullistetuksi tulevia ihmisiä. Sitten vielä rasismista. Mediassa käydään usein, kun puhutaan rasismista, käydään usein keskustelua siitä, että mikä on rasismia ja mikä ei ole rasismia. Niin haluan muistuttaa vaan tässä kohtaa, että rasismi ei ole siis pelkästään ennakkoluuloja tai jotain stereotypioita, vaan se on nimenomaan ennen kaikkea rakenteellinen ihmisyyden ylemmyyden ja alemmuuden hierarkia, ja se liittyy aina valta-asemaan. Ja aina kun me puhutaan rasismista, niin meidän pitäisi myös muistaa puhua valkoisuudesta, ja tämä tuntuu olevan edelleen välillä tabu suomalaisille. Mä oon tosi ilahtunut, että tänäänkin ensimmäisessä puheenvuorossa uskalletaan sanoa sana valkoinen. Se on niin kuin jo edistystä vielä muutama vuosi sitten. Se oli semmoinen asia, että jos sä sanot ihmistä valkoiseksi, niin se niin kuin tavallaan herättää niin paljon tunteita, että se saattaa viedä koko viestin ohi. Tosiaan valkoisuus ei, se on samalla tavalla kuin Janne toi tänään esiin sen, että sukupuoli on niin kuin tavallaan muuttuva semmoinen konstruktio, niin samalla tavalla valkoisuus on, ja se ei nimenomaan se ei pelkisty niin kuin tulkintaa ihonväristä, vaan eikä se ole ruumiinpiirteinen ominaisuus. Mä lainaan vähän Minna Seikkulan väitöskirjatutkijan sanoja tässä. Ja valkoisuus voi myös liittyä vaatetukseen, puhuttuun kieleen, uskonnollisiin symboleihin tai kansalaistatukseen. Ja näistä monista ominaisuuksista ja attribuuteista rakentuu semmoinen valkoisuuden ideaali, joista sitten taas rodullistavien tulkintojen varassa toimiva rasismi ammentaa. Ja mä puhun itse aika paljon mainonnasta silloin, kun mä puhun rasismista, koska mulla on itsellä markkinointitaustaa. Ja itse asiassa mä itse kiinnostuin median representaatioista sitä kautta, että mä tutkin ensin mainontaa. Koska mainonnassa on tavallaan vahvistettu historian aikana tosi paljon näitä vastakkainasetteluja ja sitä, mitä tarkoittaa olla valkoinen ja mitä tarkoittaa olla rodullistettu. Ja mikä on se ihanne ja mikä ei ole. Ja tätä media jatkaa edelleen tänä päivänä. Ruskeat tytöt media on vähemmistömedia, ja niin kuin useimmat vähemmistömediat, myös ruskeat tytöt on syntynyt vastauksena homogeenisyyteen, mikä on vallalla media-alalla. Eli mä oon nyt ottanut tämän Helsingin Sanomien toimituksen kuvan tähän, mutta kyseessä voisi olla muukin, ei ole tarkoitus osoittaa sormella yhtä mediaa, mutta kaikista medioista ei löydy mitään kattavaa kuvaa. Mutta kun me katsotaan tätä, niin tämä muistuttaa mua siitä, vaikka tämä ei välttämättä ole kaikki ihmiset, niin että edelleen vuonna 2020 meillä on sellainen tilanne, että toimitukset näyttää tältä, ja samaan aikaan niistä silti saatetaan käyttää sanaa tasa-arvoinen ja että toimitus tuntee Suomen. Eli, ja mä haluaisin kyseenalaistaa tämän, ja mä haluaisin kyseenalaistaa myös sen, että kun me puhutaan tasa-arvosta, niin meidän pitää myös puhua muista asioista kuin naisista ja miehistä. Meidän pitää puhua sukupuolesta moninaisesti, mutta meidän pitää myös muistaa muut vähemmistöt. Ja tässä kohtaa mä lainaan Ilse Devroen sanoja. Mitä se tarkoittaa, että selvästi alisteisessa asemassa oleva vähemmistö, joita ainakin useimmat länsimaisissa yhteiskunnissa elävät etniset vähemmistöt ovat,
on jatkuvasti kuvattu valkoisen ammatillisen eliitin toimesta, joka toimii hallitsevasta asemasta ja jonka ajatteluun rodusta ja etnisestä alkuperästä vaikuttaa 500 vuoden kolonialismin verinen historia. Mitä se tarkoittaa kyseisen yleisön tavoittamiselle mediatuotteilla? Jos useimpiin mediatuotteisiin on sisäänkirjoitettu sama joukko kulttuurisia oletuksia ja ennakkoluuloja, koska niiden tuottajat jakavat samat kulttuurikokemukset, niin nuo taustalla olevat normit ja arvot, jotka voivat hyvinkin olla piilossa, välitetään itsetietoisena totuutena. Kun näemme representaation mustuudesta, se ei kuvaa mustana olemisen todellisuutta, vaan viittaa tiettyyn tapaan nähdä mustuus. Kyse ei ole mustana olemisesta, vaan tulemisesta nähdyksi mustana. Ja tänä päivänä edelleen etniset vähemmistöt esitetään länsimaisessa ja pohjoismaisessa mediassa enimmäkseen ensinnäkin vähäisesti, sen jälkeen stereotyyppisesti, yksipuolisesti, passiivisena, usein uhrin tai uhkan tai syyllisen rooleissa, usein ihan tutkitusti yhdistettynä rikollisuuteen, silloin kun puhutaan maahanmuuttajista, ja siis enimmäkseen negatiivisissa konteksteissa. Ja tällä on vaikutuksia vähemmistöihin. Tutkitusti tällä on vaikutuksia syrjittyjen ryhmien identiteettiin, kuuluvuuden tunteeseen, mielenterveyteen, syrjäytymiseen ja väestön jakautumiseen. Ja etniset vähemmistöt, ihmiset, niihin kuuluvat ihmiset kokee myös itsetunnon madaltumista ja epäonnistumisen tunnetta mediarepresentaatioiden takia. Myös on tutkittu, että maahanmuuttajien ja maahanmuuttajataustaisten lapset kokee surua ja häpeää silloin, kun ne näkee pohjoismaisen median valitsemat ja tuottamat suhteettoman negatiiviset ja takapajuiset representaatiot heidän omista tai heidän vanhempien taustamaista. Ja kun vähemmistöihin kuuluvilta ihmisiltä, puhun etnisistä vähemmistöistä, mutta me voidaan puhua rodullistetuista ihmisistä, me voidaan puhua maahanmuuttajataustaisista, me voidaan puhua maahanmuuttajista, jotka kuuluu ei-valkoiseen väestöön. Kun heiltä kysytään, että mistä tämä sitten johtuu, mitä tavallaan ajattelee, että mistä se johtuu, että media representoi heidät näin, niin he lähestulkoon aina vastaa, että se johtuu siitä, ketkä tekee mediaa, ja siitä, että median tekijäkunta, eli kaikki kirjoittajat, tuottajat, päätoimittajat, julkaisijat, edustaa etnistä valtaväestöä, joka ei osaa esittää etnistä vähemmistöä ja niiden edustajia uskottavasti, eikä välttämättä edes ole kiinnostunut niin tekemään. Sitten vielä median rakenteellisesta, nimenomaan medialan rakenteellisesta rasismista. Siitä on esimerkiksi se, että journalistit kokee muun muassa Ruotsissa todistetusti suuren aukon retoriikan ja käytännön välillä, kun vertaillaan julkisen yleisradion monikulttuurisuuslinjauksia ja itse ohjelmatarjontaa. Journalismiin kuuluu myös luokkakohtainen luonne, ja sosiaalisella eliitillä on tosi heikot verkostot ja yhteydet sosioekonomisesti huonommassa positioissa oleviin vähemmistöihin. Ja tämä liittyy myös vahvasti siihen, mikä noissa tehtävissäkin tuli esille, eli ei välttämättä tunneta ihmisiä, jotka kuuluu tiettyihin ryhmiin. Myös mediarepresentaatiot vaikuttaa siihen, että alalle ei välttämättä edes hakeudu vähemmistöihin kuuluvia ihmisiä, koska se representaatio on jo niin negatiivista. Sitten tietenkin media-ala ei voi syyttää kaikesta. Eli tavallaan siellä taustalla on myös paljon enemmän rakenteellista rasismia ja syrjintää, jotka vaikuttaa siihen, että ketkä media-alalle päätyy. Eli esimerkiksi ulkomaalaistaustaisten naisten työllisyys on huomattavasti suomalaistaustaisia naisia matalampi. Rasistista häirintää kokeneiden mustien ihmisten määrä Suomessa on yli kaksinkertainen EU:n keskiarvoon verrattuna. Koulutukseen liittyen koulutus periytyy ulkomaalaistaustaisilla enemmän kuin suomalaistaustaisilla ihmisillä, ja usein työtehtävien ja opiskelun kannalta on liian korkeat kielitaitovaatimukset hakijoille. Ja mä sanoin puhun muutamasta tiedosta, mitä mulla on. Mä esittelin jotain dataa, mutta oikeasti meillä on iso ongelma sen osalta, että meillä ei ole dataa siitä, että mitä ei-valkoisilla ihmisillä menee Suomessa. Ja sen takia mä haluankin kysyä medialta, että missä se data on ja mitä me odotetaan. Me ei välttämättä voida odottaa vaan sitä, että meidän valtio alkaa luokittelemaan ihmisiä tai keräämään sitä dataa, vaikka mä kyllä kannustaisin siihenkin, mutta oikeasti myös mediatalot voi kysyä muutakin, että oletko nainen ja oletko mies. Ja myös julkaista tätä dataa, koska me tarvitaan sitä. Nämä esimerkit on New York Timesista. No, mitäs ratkaisuja meillä sitten on?
se mitä me tehdään Ruskeat tytöt median kanssa on, että me yritetään nimenomaan madaltaa sitä kynnystä media-alalle, jotta se ei olisi niin vaativaa ja että me pystyttäisiin luomaan myös semmoinen ympäristö, missä rodullistetut maahanmuuttajataustaiset toimittajat ja alalle haluavat pystyisi toteuttamaan itseään toimittajana ilman niitä ihan yhtä vaativia niin kuin rakenteita ympärillä. Se haaste tässä on se, että edelleen vähemmistömediat toimii hyvin tavallaan erillään muusta mediasta ja ne on aina, niissä on aina niin kuin tavallaan se resurssien puute, joka rajaa meidän toimintaa ja ilman rakenteellista tukea vähemmistömedioille, niin tämä ongelma ei myöskään tule ratkeamaan. Mitä sitten media-ala muuten voi tehdä? Media-alan ja yliopistojen tulee tehdä alasta houkuttelevampi. Muunkin kuin yliopistokoulutuksen omaavia tulee kehottaa mediakentälle töihin. Kotimaisen valtavirtamedian tulee työllistää toimittajia muista paikallisista medioista, joihin pääsy on helpompaa. Toimituksessa pitää lisätä tietoisuutta nimenomaan syrjinnästä ja monimuotoisuudesta. Ja mediapoliittiseen päätöksentekoon on sisällytettävä monikulttuurisuus ja median monimuotoisuudesta on käytävä kriittistä julkista keskustelua journalistisen arvojen ja käytäntöjen muuttamiseksi. Sen lisäksi mä lisäisin, että joka ikinen, ja nämä on sellaisia asioita, mitä myös me tehdään, vähemmistömedioissa pitää miettiä tätä vielä enemmän kuin mitä muuten tavallaan pitäisi miettiä. Meidän pitää miettiä, että miten me lisätään meidän osaamista, miten me parannetaan meidän osaamista sanastoista, ilmiöistä, mitä me tiedetään rasismista, moniperusteisesta syrjinnästä, representaatioista, meidän historiasta. Meidän pitää laajentaa verkostoja jatkuvasti. Meidän pitää rekrytoida tietoisesti ja monimuotoisesti. Meidän pitää purkaa lasikattoja. Siihen voi tehdä sen tavallaan saavuttamiseksi voi tehdä yhteistyötä muiden tahojen kanssa. Meidän pitää kerätä dataa, jakaa sitä. Ja meidän pitää ennen kaikkea meidän pitää ajatella meidän kohderyhmänä koko kansa, myös vähemmistöt. Ja vielä loppuun sanon, että kun mietitään representaatioita, niin aina pitäisi pyrkiä siihen, että me normalisoitaisiin toiseuttamisen sijaan. Kiitos.